Monesko päivä tänään on? 28. päivä. Mun on pakko lukea tää kirja äikän työtä varten. Mulla on ton verran jäljellä vielä. Tai silleen motivoi mua oikein lukemaan tätä, että jos sellainen, joka veisi mukanaan. Mut kyllä tää parantuu loppua kohden, joten let's grind. Eilinen ilta ei ollut kovin successful, koska mä olin hereillä vielä 12:30, joka tarkoittaa, että mä sain 6 tuntia unta. No. Mä menen tekemään matikan kokeen koululle, ja sit mulla loppuu koulu, kun mä oon tehnyt sen. Ja menen ehkä salille sen jälkeen. Päivän outfit check. Harmaa huppari, nuttura ja rusetti, koska mun heatless curls feilas totaalisesti. Ja mustat farkut raivolla. Finally luonnonvaloa. Okei, mä en ehkä halua näyttää, missä mä asun. Musta tuntuu, että mä voisin tehdä joogaa tai pilatesta. Katsoa YouTubesta jonkun tutoriaalin. Mä oon legit silleen, että ok, mä teen tällaisen nopean joogan kautta pilatekset. Ei se voi olla niin raskasta. Bitch. Tää on legit ihan helvetin raskasta. Ja sit se on silleen äsken, että teet niinku sivulankkuja. Mä oon silleen, ok, helppo juttu. Mut mä legit tärisin, jos mä teen. Mä tein taustatutkimusta siitä, että mikä voisi olla hyvä vlogikamera. Ja siis mä päädyin sellaiseen yhteen kameraan, mutta se maksaa 500 €, 600 €. Mutta mä mietin, että jos mä säästän siihen rahaa ja ostan sen käytettynä jostain, en mä tiedä mistä. Joten stay tuned. Huomenta. Mulla on tänään ihan outo heatless curls metodi. Mä en tiedä onnistuuko. We will see. Mä ihan sikaharvoin vaihan mun korut. Et mulla on joka päivä aina tää simpukka. Sitten tää sormus. Siis tää tapahtui Irun kanssa. Mä oon silleen, joo, ei mun tarvii pestä mun käsiä, koska ei kuitenkaan tapahdu mitään. What is this? Sitten helmet. Sitten tässä on aina 2 tällaista. Tää on itse asiassa Soran antama. Musta tuntuu, että mun on pakko venytellä ja samalla lukea mun ruotsin muistinpanoja. Koska mun lihakset on niin kipeät sitä eilisestä. Niinku oikeesti sille yllättävän kipeät. Jos mun tavoite on päästä läpi tosta ruotsin kokeesta. Ja mä en tiedä. Se ei näytä nyt kovin lupaavalta. Niin, sit mä luen mun muistiinpanoja. No hei, huomenta. Okei, tilanne on tämä. Mä kävin hakemaan paketin. Please, Repu. Kävin hakemaan paketin. Ja voin monta ottaa kotiin, joten we're gonna unbox this. Mun siis ongelma on se, että mä en löytänyt tarpeeksi pitkiä college-housuja. Joten mä toivon, että nää on tarpeeksi. Okei, nää on tarpeeksi pitkät verrattuna. Näistä 2 tuotteista tulee ihan sika tällainen niinku glowy pohja. Tällainen serumi ja tällainen rasva.
Mä en tiedä mitä mä näyttäisin mun outfitin. Mennätkö? Tästä ehkä näkyy. Siis outfitkin onnistui tänään hyvin. Harmaat kollarit, ne uudet. Sitten perusvalkea paita. Ai niin, mun sormus. Kello on 7. Mulla on 8 fysiikan koe. Let's see, mitä me tehdään sitten sen jälkeen, mutta... Sitten lähdetään tekemään johtopystystä. Mä oon pitänyt näitä housuja siitä lähtien, kun mä oon saanut nää joka hetki, joka päivä. Ja musta tuntuu, että mä tuun pitää näitä koko viikonlopunkin. Don't care. Don't care. Okei, maistetaan. Miksi mun vähän jännittää? Tuo on ihan siko hyvää. Mitä ihmettä? Alkaa jatkoon.